taluja valmistautuu. Kärjessä yhä Miisa Pulkkanen ainoa nollavirheellä tällä hetkellä. Toinen tarvittaisiin, jos uusintaa halutaan. Jos ei, niin tyydytään siihen, että Miisa ottaa jälleen voiton. Uuden kärjessä tosiaan Miisa johtaa, Jenna Yrivuori toisena, Tiiu Tiihonen kolmantena, Jenni Kammonen neljäntenä ja Saana Pulkkanen viimeisellä sijoittuneella tilalla. Ja Saaralle 4 pistettä aikaan 8.